tässä on se äijä, et en mä oikeesti haluis tehdä tätä sulle. Musta tuntuu, et sä oot ihan hyvä poika, sä oot ihan kiva kiltti poika. Ja tälleen sä jouduit teek vähän nihkeeseen tilanteeseen. Ehkä mä olin sulle liian ilkeä. Oliks mä sulle liian ilkeä? En mä tiedä. Mut kyllä sä tiedät, mitä nyt tapahtuu. Ei tässä voi mitään muuta. Äijä, mä kuulen sun sydämen äänen. Oot sä valmis tähän? Somali swing troffa niin kuin meitsin. Lähiössä videolla niin kuin meitsin. Drilli biitti ihan niin kuin meitsin. Mä hiffaan, sä haluut olla pikku meitsi. Miks alat biiffaa sun sankarinka? Sulla oli tulevaisuus, joka oli valossa. Miks sä reppaat koivukylää, kun sä oot porvari poika omakotitalosta? Toki rauta meille tätä paskaa läppää. Miks sä lellipentu kerrostalo eessä oot leikkii rankkaa jätkää? Häh? Kumpi meistä larppaa gangstää? Kaikki tietää, et näin on ne jävät, jota normisti sun kanssa Vantaalla nähdään. Ja ne ei muuta sitä faktaa, et kun me nähtiin, sä pelkäsit alkaa battlää. Ai mulla muka väpätti, tota mä en ihan muista. Miks mä tarvisin tikapuita? Sun kropa iso osa on sun pullaposket. Eikä sulla oo mitään lihaa luissa. Se johtuu Vantaalle, kelasit sä hyökkää. Ite ajattelin räpeillä syödä sut pois vaan. Koska sä oot vääräs, mä en oo mun faija. Mä en vois lyödä mun poikaa. Kui sä dissaat mun flouta. Oon rehellinen äijä, sä rakastat massaa. Näin sun temmojen jatkoilla räppäsit mulle mun laine ja sanasta sanaa. Jep, mulla on mun J-Stadis, mut Vantaalla on näköjään mun suurin fani. Kun diplomaatti putos tuli DM-ään nuoleen mun perset, kun se oli ollut pihalla vasta tunnin pari. Äijä, mä oon nähnyt sut kolmesti. Kehut moni paljon, et sun feissi repee. Puhut aina siitä paljon, arvostat meitsiä, mitä mä oon tehnyt tän gamei eteen. Vastaus kesti, kun kelasin, et battletään sit, kun me nähdään ja se hoidetaan tälleen. Sä puhut niin paljon, luulin, että sus oli sen verran oikeeta MC-t. Kun mä näin sut, niin jäbä rupes vaihteeks nuoleen mun pylly ja alkaa vaan pillittää. Sanoit sanasta sanaa, et battleissä tuskaltais lähtee haastamaan ikinä. Mitä vittuu tää on, et sä puottele nimiä ja on noin heikko ja hatara. Mä mäkin dissannut jengi sun iäs, mutta ero on se, että massa seisoo se takana. Ja huukkis kyllä edelleen tarvii treeniä, ala vähän harkitsee niit. Toi oli maailman paskin kertsi, ei auttanut valkata valmist meemiä. Sun läpät oli paskaa, ja mä pudottin ne varmaan sun toisesta päästä. Lukas, on voit sä vastaa, miksi kukaan oo kuullut sun oikeeta ääntä. Teijävän painotus kuulostaa urpolta, niinku esiteini ennen äänen murrosta. Mä näin insta sun wacki story, miks sä madalat ääntäs tohon räppirooliin. Nolla omaa biisiä pihalla kun sainasit, mut toi sua nytkin kuva. Äijälle kirjoitetaan kaikki sun biisit, koska sä et osaa tehdä yksin musa. Susta ei ikin tuu meitsiä, poika me tultiin ihan eri reittiä. Et luonut sun haippii itte, vaan sut tuotiin gameiin, tsekko se feimillä. Et sä nää sun paikalle, ois voinut kuka vaan muukin kelpaa. Oot olemassa vaan sen takia, et oot pikkunen osa tihoseurasuunnitelmaa. Kui sä kehtaat, fronttaat kovaa niinku oisit joku parhaaks kruunattu MC. Kaikki tietää, äijälle studiossa etenee ja tsekko ne duunaa sun kertsit. Muovituote, jolloin meikattu naama, sun imago on feikattu paskaks. Sä oot cheekin nukkia, kun sainasit liikaa, se laittoi sut leikkaa sun rastat. Ees on niin paljon eroa, poika, mä en pystyis tekemään tollei ikinä. Mä ikin haluis haippii niin, että raidasi sinne jonkun toisen digillä. Sanoin Bella mun LPL, keltä mitään pyytänyt, paskaakaan tarvinnut. Eka Suomen mestari, sitten mä voittaja. Mä oon Suomi rapin valta ja hallitus. Ja sä oot mulle vaan funny poika, joka pumppaa himassa mun klassikoita. Kun et saanut iskältäs hyväksyntää, menit shokkia, aloit heti panikoida. Siksi menit noin tunteisiin ja aloit puottamaan tommasta skeidasettiä. Kaikki sun lainis on paskajuoruja, jävä sä oot kävelevä seiskalehti. Puhut mun lafkast, puhut mun muijist, pitäskö sun pistää äijä nyt suukii? Muijaa sajettiin PME-studiolle, veit sen vielä seuraavana päivänä Turkkiin. Se auta enää vaikka toisit sun keksityt rasisti väittämät julki. Mä pistän sen pipon päähän, painun vittuun ja älä enää äijä tuu kurkkiin.